Morjettaista, moi vaan tyypit ja tervetuloa seuraavalle osiolle pulmapelivideosarjaan. Jahas, ollaan näköjään nytten tämän videosarjan puolessa välissä, koska kyseessä on kolmas pulmapelitehtävä. Ja nyt onkin sitten tämmöset metallikiekurat vuorossa. Ja olikohan tää niinku astetta vaikeampi vai vieläkin vaikeampi? Astetta vaikeampi, joo. Joo, viime kerrallahan ratkoin tuon puisen pulmapelitehtävän. Ja siinähän meni totta kai vähän kauemman aikaa kuin ensimmäisessä metallikiekuratehtävässä. Joo, näköjään niin, kun siinä videoalussa totesin, että totesin vitsillä ihan, että aivot vetäisi tilttiä, niin sen pulmapelin jo alkuvaiheessa, mutta siis joo, osuinkin kyllä siinä oikea, mutta mä meinasin kyllä alkuvaiheessa, että kun alan purkamaan sitä pulmapelitehtävää. Mutta se näköjään menikin alkuvaiheeseen sen kasaamisessa. Aivot veti ihan omituista tilttiä. No, katsotaanpa sitten, että kuinka vaikka menee niin tämän ratkomiseen. Kuinka monta minuuttia tai kuinka monta tuntia menee. No tuskin tähän nyt tunteja menee. En jaksa uskoa, mutta kohtaan sen näkee. Saan kohta syödä sanaani. Okei. Aloitetaanpa ratkaiseminen sitten. Ja okei, mulla ei todellakaan heti sytytä, että miten tämä niinku on. No jos sytyttäisi heti, niin sitten vaikeusaste olisi pahasti pielessä. Ei siinä järkyttäviä aikoja mennyt. Sain ratkaistua. Ja sitten takaisin yhteenliittäminen. Hetkinen. Jaa. Tää on selvitetty. Tässä meni itse asiassa yllättävänkin vähän aikaa. Oletin mulla kestävän pidempään. Mutta no, kerrankin näin. No kerrankin jo. Ainoastaan se toinen niin puinen pulma. Tai ensimmäinen puinen pulmapeli tökki kasaamisvaiheessa. Vittu, osa kohta enää puhuakaan. Okei.
Hyvä. Ekalla yhden kerran sain niin ratkottua ja sitten se ei, sitten ei enää onnistukaan. No. Kokeilen silti edelleen. Mitenkään mä tää oikein onnistuin. No, onneksi en ota kuitenkaan aikaa enää. Tai tässä... Vois... No, en ota. Tässä enää... aikaa... No... Hitto, mä haluan saada tämän ratkaistua uudestaan. Ei enää pitäisi kuulua tää video, mutta no. Menee nyt sen. Noi, sä löysin näköjään toisenkin tavan ratkaista. Okei. Nyttekö sais tän vielä nämä takas sinne? Yhteen, niin olisi hyvä. Oikeesti, miten tää nyt meni näin vaikeeksi? Ei tää oo todellista.
Noin. Tupla onnistuminen. Ja meni tosi vielä kauemmin kuin ensimmäisellä yrityksellä. No, tää pulmapeli on nyt ratkaistu. Ihan kahdesti. No, otetaan tuplaajat sitten. Erikoista, että ekalla kerralla onnistuu paremmin kuin tokalla. No, käy se niinkin. Yleensä se pitäisi kyllä olla toisinpäin, mutta ei se näköjään aina olekaan. Mutta joo. Elikkä tästä niin pulmapelisetistä jo kolmas pulmapeli ratkaistu. Ja seuraavassa pulmapeliosiossa ratkotaankin sitten tämmöstä. Puinen pulmapeli tehtävä jälleen. No, tässä kun on kolme metallikiekura ja kolme puista pulmapelitehtävää. Menee entistä vaikeammaksi. Mutta no, tässä oli tämä osio tällä erää. Että kiitos kun katsoitte tämän videon. Tykätkää, jne. Palataan jokin videossa taas juttuun. Siihen asti, morjens!